Ja hyvät huomenet tai päivät, tai mitkä nytten vain ovatkin täällä Nelivarvas, Call of Duty, Modern Warfare kolmoisen parissa. Viimeksi minua muistuteltiin siitä, että sanon kakkosen, mutta tällä kertaa sanon Modern Warfare kolmoisen parissa. Kolmonen numero kolme. Näin, asia tuli selväksi. Taas katsomme ylipitkät alkuanimaatiot, jos ei ole minkäänlaista hyötyä, ja katsomme latausikkunaa. Tämä on jo niin perinteistä. Kyllä minua feilaamaan tulee niin monesti, ja kärsimään ja tekemään virheitä, ja sun muuta. Me on ehkä muuttamaan videot kaikki 480 laajakuvaan ihan sen takia, kun ne uppikokot ovat aivan järkyttävän valtaisia. Eli ne on melkein kikkoja yhden megan upilla, niin mulla on muutakin upittavaa kuin videot, niin ei huvittaisi aina päivää paria odotella, kun yksi video valuu tonne. Mutta no niin, pääsemme sotimaan. Katsotaan, mitäs tulee eteen. Lisää animaatiot! Ei oo vittu. Mitäköhän tässä pitää tehdä? Mutta ei tullu alkoon animaatiota katsottua. No, mä ammun kaikki mikä liikkuu. No niin, siellä on jotakin. Profile Bravo 6. Vulture's birds will provide air cover for now. Let's just get this thing done and dusted. Fleer is picking up heat signatures in the warehouses. You will need to clear those buildings before securing the truck. My team will take warehouse 1. Bravo 9 will handle the other. Faceplate, our window is closing fast. We're ready to kick this off. Siellä on omi. Copy that. All teams have got the nod. Mission is a go. No niin. Let's do this. That's the warehouse in front of us. Burns will sweep, you clean. Weapons free. Ali clear, move. Noniin. Näytti tappaa. Got two more inside. Make sure they don't wake up. Noniin. Make sure they don't wake up. Mitäs me teemmekään? Hiiviskelemme. Mä väsipisen tässä niin varmasti. Aaaaah! En mä huomannut, että se oli omas. Nää ja alusta. Noni. Enkä rupee hiiviskelemään. Minä en tykkää hiiviskelystä. Paitsi peleissä, jotka ovat hiiviskelypelejä. Ne ovat ihan eri asia. Minun mielestä sotapeleissä ei hiiviskellä, perkelee. Noi. Sotapelit eivät ole hiiviskelyä. Näissä tapetaan ja ammutaan. Rätkitä täyttä sarjaa, että talot tarvitsee. Noi. Please. Ei tää oo hauskaa. Tällänen on oikeesti hauskaa. Ready. Alright, cut it. Room clear. Upstairs. Tää ei oo hauskaa tällänen. Ei yhtään. Tässä pelastaa. Ikkunat rikki, sataa vettä sisään. Mä ne tiedät, että tulee kosteusongelmia, jos ei ikkunoita huolla. Noniin. Missä on badit? Minä haluun räiskiä, ampua ja tuhota kaiken. Täälläkö on lisää porukkaa? Eihän mie saa edes ampua. Paskapeli. Telekkari. Ei mitään putkitelekkareita, kummon littuja, saatana. Mitäs ylältä löytyy, ei varmaan mitään. Noniin. Noniin. Kuka senkin tappaa?
Milloin minä saa ampua? Oh. That's not funny, really? Minä haluan ampua! Noni, sainhän mä ampua. Kiva. Hei, mä saan ampua! Jee! Mistä mua ammuta? Eikä te omatkin vois jo välillä sotia? Mä haluan ampua, mutta en mä halua, että mua ammuta. Oh, fuck! Sinne! Iso pommi sinne. Poksahtaako se? Ja opas tukevia autoja. Höh! Ettekö te voi sniperit nyt niitä satana tiputtaa? Ai niin, on jenkkisnaipereita. Hän osuus ladon seinäänkään, jos niillä ei olisi lasertähtäin. No en kyllä minäkään osuus. No eläessäni oikealla sniperilla ampunut, niin en tiedä, että onko se vaikeeta, mutta... No! Mitä te ammutte siellä? Oikeesti! Noin. Delas. Nätti kopteli. Mikä mini? Mitkä ovet? Nämä. Mitäs kivaa tältä löytyy? Joo, mä en oo FPS-ystäviä edelleenkään, mutta joho! Kun aloitin tän pelin, niin pitäähän tää nyt teille pelata läpi, ettei paha mieli kellekään. Fuck me, no like granats! Miten vois oikeesti vaan kuolla? Noin, pommi! Sinne meni! Sinne pommi. Poksahtaako? Noin. Ammutaan vähän sinne päin. Kyllä ne kuolee. Tahtoisin aloittaa teille kokeilemaan, että pääsisikö noin nauhoittamaan tälle Skyrimia. Ne on ennemmin minun pelejäni. Minä nautin ennemmin roolipeleistä ja vapaan seikkailun maailmoista. En tällaisista satanan putkijuoksuista. Perkelee! Mitä? Oh! Noin. Näin, teillä on ulkovessat. Ottakas mä pien tauon. Hei, mä en pääse vessaan. Vittu, se oli vihu eikä oma. You remember the rules to break, not the rule. Mä lukenut sitä sitten kunnolla, mutta hänelläkö väliin? Jonoon ja läjään. Tää kävis paljon helpommin, jos toisitte valmiina läjässä. Ei tarvitsisi tuhlata luoteja ja... Ei tarvitsisiko yksi luotikko toisitte hyvässä jonossa, guys. Mutta ei. Helikopteri, sussa varmasti tuli voimaa, niin ammuhan nytte. Satanan paskia se. Lataahan nyt se satanaa. Noi. Mennäpäs piisuoja. Noi. Kuoli. Aika paljon täällä on porukkaa. Mikä mä osuin. Onks täällä ikkuna vai grafiikkappi? Näyttäis olevan grafiikkappi. Valo tuli seinien lävitte. Vau, söpöä. That hurt. Varmasti. Sattuu. Noi. Hei, mulla on sulle lahja. Todennäköisyys heittää ainoaseen lampun tolppaan. 100% kun nelivarvas on paikalla. Noi. Hei, tässä. Noi. Mä ilmastoin se. Noni, mä pöllin tän tossa aikaisemmin. Ja aina tykän B90. Noi. Täällähän meinaa osuakin.
sä oma? Oot tälläkään. Säkin oot. Pitäis varmaan ampua. No, hällä väliin muuten kun kahtella maa. Oh fuck, granaatti, minä ei laikki. Ei, elkä suihkiko mun silmille niitä myrkkyjä. Tietäkö kuinka likasta tää sadevesi tällaisessa suurkaupungissa on? Miks mä en saa lentää tota? Noni. Otetaanpas tällainen jenkkity. No. No. Liikkuu, eihän täällä oo ketään. Osuu. Hyvä. Ei osunut. Kuole. Kutia pyllyy. Tää kuulostaa ihan lössöltä tää ase. Ai niin, tässä on se perkulle äänen vaan. Tää on mun. Mun. Kuolkaa. Minä en tykätä teistä. Ammutte mua. Minä en tykkää, kun mua ammutaan. En yhtä. En aio mitään sitten puhetani sensuroida videossani. Nää ei oo lapsille sopivaa. Jos niin kuvittelette. Mä oon vähän vaimeilla päällä, mut hälläkös väliin. No hyvä heittokäsi. Oot sä pesäpalloilija? Varmaan. Tai siis, näähän jenkkäinen, nää baseballereet. Ei mitään pesäpalloilijat. Mikä se baseball on? Niin se pesäpallo on meidän periaatteessa, mutta vähän erilainen. Hei, meillä on helikopteri, joka ei osaa ampua. Makeeta. Mä vähän pommitin sinne granuja, mutta hälläkö väliä. Tää on vaan peliä, mun ei tarvitse säästellä. Sitten tulee kummiskin lisää. Helikopteri ammuu! Eikö se voi kuolla nämä? Noni. Johonkin me falli backi. Noi. Kuteja sinne. Vaan kakkaa. Trackiin, rukkiin, mitä mun pitää tehdä? Saanko mä nyt istua täällä ja ampua? Hold on! Juhuu! Hei, pitäkää auto suorassa, mä haluan ampua. Oh fuck! Teillä on vähän liian isot tykit, pojat. Noin. Mitä vitu käytettyjä metroja teillä on nykyään? Nähä on hirveitä terroristeja. Aloitetaan lentokoneista ja sitten saatana metroillakin. Välillä mennään ilmassa, välillä maalla ja vedellä. Tässä on ainakin tekemistä joka on säällä. Eikö niihin satana voi osua sitten millään? Vittu! Pitää mennä kyttämään lähemmäksi ruutua, että satana osuu. 21 tuumanen näyttö eikä meinaa osua. No joo, ei vittu ole totta. Noniin. Noniin, saatiinhan me helikopteritukikin. Hyvä. Noi. Miten voi vaan tiputtaa koko satanan junaa? Vastahan sä ohjuksia tiputit. Eihän täällä varmasti pommi. Oh fuck. Noni. Kuinkahan paljon tossa satanan terroristijunassa on porukka? Terroristi. Ah, man down. Oh fuck. Oh shit. La. Ah! Toivottavasti mikki kun se ottaa tässä vaiheessa hyvää oksata tässä. Päällä. Onko mulla mikkiä sun päällä? On. Hyvä. Olisi tullut vähän kuiva video tehdä. Mutta joo. Näin, hauskaa. Meillä ainakin on. Vai mitä? Oliko se tehtävä siinä? Please, oh, tää oli tylsää. Oliko se siinä? Ei. Vai tuleeko sieltä joku, joka ampuu mut ja
pelisarja päättyy siihen, kun on tapettu kaikki päähenkilöt. Oi, nyt mä spoilasin edellistä osaa. Yeah. Tää on niin satanan kiihottavaa peli. Joo. Onks toi pahis vai oma? Sergeant Valgraved. Onks toi joku niinku Lara Croftin sukulaisi? Valgraftin, Seina Crofti. No niin. No niin, nyt me ollaan kaksista. No niin. No niin. Toivottavasti ei tuu mitään, että pidättele porukkaa tehtäviä. Mä en tykätä niistä. Mikä vitun terroristiasema tämä on? Eihän noin vittu osukkaan, kun ne liikkuu niin saatanan vauhdilla. Noin. Mitä vitun jänisterroristeja nää on? Onneksi täällä ei ole mitään supernatseja. Oh fuck! Sieltähän ammuttiin takas. Kuole. Hei, siinä on holograffitti ja suppressa. Tällä mä voin jopa osuakin johonkin. Ups. Siinä ei ollut suppressori. Noniin. Näin. Kuolkaa! Kuolkaa mä käskin kuolla! Näin. No. Mulla on yllätys teille, pojat. Noin. Mitä te oikein leikitte niillä pommeilla? Lopettakahan nytte. Miks mun mennä tänne? Oh fuck. Watch to civilians. Oh man. Vittu, niillä on joku satanan heittokäsiongelma kyllä. Mä tapoin justiinsa jätkä heittämällä granaatinsa päähän. Teukka. Paikallispoliisit tulee. Sinne niin, toivotaan että osuu. Ei osunut. Ei kato, mulla on sulle lahaja. Ne pakenee! Jee! Mä en oikeesti halua mennä portaata ylös silloin, kun siellä on pahiksi. Jaa, kiitto. Ammuksi. Kiitos. Jee, mä heti sen takaisin! Hehehehe! Se oli ilkeä, mä tiedän. Aaaaaah! Miks taas se jenkkityyli? Juosta ja ammuta! Se ei vaan toimi. Vittu, ne ampuu mua. Mäkin ammun teitä. Mrrr! Mä en tykkää, kun mua ammutaan. En yhtään, ymmärrättekö? Perkele, kuole! Aaaaah! Se taas olla jo kuollut, mutta joo. Aina pitää varmistaa, saalisko me tästä. Noin. Boom! Noin! Siinä te sullekin oma. No hyvä poika. Susta oli jotakin hyötyä. Olipa niin ihku ihan. Omia. Saatiks me... Jee, me saatiin lisää populaa pippalöihin. Jätkät. Miss ne bileet on? Ne aika kuivat. Oikeesti. Volo. Okei, se yllätään. Paikallispoliisi. Ai, me ollaan Britees. No aina. Kaamennäköisiä. Mitä vitun klooneja? Onko ne Briteissä ruvennut kloonaamaan vai onko ne vaan näin satanan sisään siittosia? Täällä on paikallispoliiseja. Hei! Hei, me olla Briteissä. Me taitaa olla... Onko me Ruottis? Ei, ollaan me Briteissä. Kato perkele, Volvoja. Vai onks noin Volvoja? Mikäs toi oli?
Aika olis poliiseja. Tääskö mun pitää avata ovet? Open the doors. We're secure. What's the status on the others? Base plate, come in! Base plate, where are the trucks? Missä on trukit? Tähänkö se päättyy? Noni. Onks tää joku vielä pätkä? Katsotaan tää pätkä ja se ihan kivää nopettaa. Naahuttus. Ääniä varmaan pitäis laittaa isommalle, että tekin kuulette. HDSP 51 Channel. Eiku 5.1 JH. Mitäs sieltä tulee? The Golden Track Bub. Kultainen rata bubi. Mennään nyt perkele ryyppäämään. Noni. Pelkääkö tää ukko omaa eukkoansa? Näköjään. En osaa Britannian kansallislaulua näin nuppe hyrrää. Joo, Briteissä me oltiin eikä Ruotsissa. Mutta minkä takia Britit ajaa Volvoilla? Ne oli ihan selviä Volvoja. Mä oon tiennyt, että brittipoliisilla on Volvoja. Siellä on... Ei Eiffel Toweri, vaan tuo Big Benny. Big Ben! No ei tuo nyt kovin iso Benny oo. Okei. Toi oli huono vitsi. Tosi huono läppää. Noniin. Ai niin, mun pitää liikkua. En mä luulin, että tää on animaatio. Ja mun piti kävellä tässä ja mä seisoskelin. Charity pickups delivery donation. Mitä vitun kommandoryhmä sieltä tulee? Nyt ne ampuu mun pikkutytön aivan varmasti. No! Se oli mun kakara! Mun vaimo! No! Mun piti kävellä, mä oon tyhmä! No! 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 Se oli pommi! Se ei ollut auto, se oli pommi! No! Siihenkö päätty? No niin, hyvä. Moro!